kaikille. Mä sain eilen tai toissapäivänä ja toissapäivää ennen kaverilta petsejä. Siis yksi on yhdeltä Nealta. Sitten kaksi on yhdeltä Nealta ja kaksi on yhdeltä Sannilta. Ne on ihania. Ja siis näistä mikään ei ole vaihdossa, koska ne sanoo, että mä en saa vaihtaa mitään. Niin siis. Tässä ne näette. Aluksi tällainen pappa. Tuolla on lumihiutalle silmät. Tää on tällainen pikkasen märkä, koska mä oon pessyt tätä. Siis musta on ihana. Todella ihana. Ainakin musta. Siis tää on kiva. Siis tässä ei ole LVS. Täällä on reikä pohjassa. Tää on ihanaa. Sitten mä sain siltä Nealta. Siis tääkin oli Nealta. Mun ekan ja ainoan lehmän. Oikeesti tää on mun ainoa lehmä. Tää lukee tossa LVS. Mä en oo pessyt tätä. Siksi tää ei oo niinku märkä. Sitten tässä lukee LPS, kuten sanoin jo. Siis sitten täällä on reikäpohjassa. Tää on ihanaa. Sitten tällainen pupu. Tää on kyllä pikkusen kulunut tosta. Tossa lukee Sanni. Punainen magneetti. Niin, tää on ihana. Sitten kaikista ihanin petsi. Iso pupu. Siis mä oon aina halunnut iso pupua. Ja nyt sain sen. Täällä on punainen magneetti. Tää on ihana. Siis tää on eka ainoa iso pupu. Ja tätä mä en ikinä tuu vaihtamaan, koska tää on mun ainoa iso pupu. Siis täällä ei ollut LPS. Ja nyt se vuodelta. Siis täällä ei ollut LPS ja tää on ihana. Tää on ihanin petsi. Siis nämä kaksi on ihanimpia petsejä. Siis mulla on kyllä tällainen, mutta se on vaan sininen. Moikka! Ai niin, mä näytän sitten etukäteen nämä vielä.